Täällä on Energyn iltapäivässä joogaopettaja Miia Jokiniva. Morjesta. Tervehdys, tervehdys. Sä oot, Miia, kokeillut monia asioita ennen kuin aloit harrastaa joogaa. Niin miten sä alun perin löysit tämän laji? No ihan alun perin siis mulla on tanssijan koulutus ja sitten sen jälkeen mä oon tehnyt tuon liikunnan saralla oikeastaan ihan kaikenlaista. Ihan kauheista räkkiä, hikijumpista, juoksuun ja kuntosaliin. Ja sitten tuossa vähän päälle parikymppisenä tuntui jotenkin, että sen tanssin jälkeen oli jäänyt vaan se niin kuin onttoaukko, että se ei ihan niin kuin täyttänyt se kuntosalilla puntin nosto sitä liikunnan tarvetta, mikä mulla oli. Niin. Ja sitten mä eksyin jotain kautta, mä en nyt ihan muista, että varmaan joku kaveri vinkkasi ja löysin itseni sitten joogan alkeiskurssilta ja jotenkin se vaan sitten kolahti niin, että mä huomasin sen ekan tunnin jälkeen, että ei vitsi. Mulla on tosi monen vuoden tauon jälkeen niin kuin semmoinen mahtava olo, kun mulla joskus oli täydellisimmillään niin kuin tanssitreenien jälkeen. On tosi kokonainen, ehyt ja vapaa ja rauhallinen olo ja sitten mä tajusin, että tätä pitää saada lisää. Niin sun tämän vuoden treenilupaus kuuluu, että I'm making myself whole. Kyllä, kokonaiseksi. Mutta Miia, sen lisäksi, että sä oot hurahtanut joogaa ihan täysin, niin siitä on muutenkin tullut vähän semmoinen niin kuin trendilaji viime vuosina. Aika moni muukin on hurahtanut joogaa ja muihin tämmöisiin niin kuin vähän henkisempiin, vähän rauhallisempiin lajeihin kuin ihan vaan siihen salilla repimiseen. Mikähän siinä on se juttu? Mä luulen, että me ollaan saavutettu jonkunlainen kliimaksi tässä stressiärsykkeiden niin kuin jatkuvasti kasvamisessa ja siinä, että asiat pitäisi koko ajan tehdä nopeammin, vauhdikkaammalla syklillä, enemmän, paremmin. Ja jotenkin musta tuntuu, että ihmisillä alkaa olla niin kuin aika kurkkuun myöten täynnä tämä itsensä ruoskimisen ja suorittamisen ikään kuin aikakausi. Ja nyt sitten on ehkä tullut enemmän semmoinen kokonaisvaltainen ymmärrys siitä, että ihmisen pitää oikeasti kuunnella itseään ja sitä sisältä kumpuavaa ääntä, joka kertoo sitä, että mikä mulle on parasta. Ehkä se ajatus siitä, että ei ohjauduta enää niin paljon ulkoapäin muiden vaatimusten mukaan, vaan tehdäänkin niitä juttuja, mitkä tuntuu musta hyvältä. Ja sellaiseen hiljentymiseen ja itsensä kuunteluun jooga on aika loistava laji. Niin, että ei ole koko ajan semmoista hullua kilpajuoksua ajan kanssa ja stressiä ja kiirettä. Näin, että semmoinen niin kuin pysähtyminen, hidastaminen. Mä uskon muutenkin, että hiljaisuus ylipäänsä tulee olemaan niin kuin uusi hyvinvointitrendi. Jotenkin se, että tämä jatkuva niin kuin seepoilu ja sekoilu saadaan niin kuin hetkeksi stoppaamaan, että niin sanotusti kuulee omat ajatuksensa. Niin siis sehän, mikä siellä kun salillakin käy repimässä tai jumpissa hikoilemassa, niin sehän, mikä yleensä unohtuu tai ainakin jää aika semmoiselle niin kuin vähälle huomiolle on se loppuosuus, eli se venyttely. Mä luulen, että sä oot oikea tyyppi kertomaan, että minkä takia se venyttely ja se joustavuus, miksi se on niin hirveän tärkeää? No mä heittäisin tämän ehkä vähän jopa semmoiselle esoteerisemmalle tasolle tämän keskustelun ja vetäisin tähän symboliikkaa mukaan, että jos mietitään, että keho on notkea, joustava ja semmoinen elastinen, niin mä väitän, että myös mieli on silloin semmoinen. Ja sitten versus, jos sä vedät itsesi ihan kauheaseen kireyteen ja jäkiin ja semmoiseen totaaliseen niin kuin pumppitilaan, niin kyllä se myös tuntuu mielen puolella. Et mä luulen, että yksi hyvä syy, tai yksi sellainen syy, minkä takia ihmiset haluaa venytellä ja haluaa niitä hitaita lajeja, ei halua sellaista jotenkin pidentämistä, tilan tuomista, on se, että se tekee sitä ihan konkreettisesti myös mielen puolella. Niin siis sehän on aika hirveä tunne, kun on vaikka hartiat ihan jäkissä. Kyllä. Vaikuttaa kyllä koko mielentila. Mutta mennään asiaan, eli tuohon Nike Blast-tapahtumaan. Sä oot mukana siellä ensi viikon loppuna Helsingissä kansainvälinen mahtipontinen tapahtuma. Ja siellä sä ohjaat Flow Yoga Beats-tunteja. Niin mitä nämä tunnit on? No, tämä on se niin kuin hybridituote ja hybriditunti. Eli jos jooga ajatellaan ihan perinteisimmillään, niin se on kauhean usein joku yksi tietty määrätty sarja, jonka liikkeet tehdään tietystä tahdissa. Tämä on sen aika stereotyyppinen tapa joogata. Ja siellä ei ole tietenkään musiikki, on syvä hiljaisuus ja siinä ei ole siis mitään pahaa, mutta tavallaan, että jos jumittuu tekemään asioita vaan yhdellä tavalla, niin silloin suljetaan niin kuin aika moni ikkunoita siitä, miten mageesti asioita voi tehdä ja miten niin kuin hyviä kiksejä jutuista voi saada. Mä oon tässä Flow Yoga Beatsissä halunnut sit tuoda tähän joogaan mukaan myös elementtejä tanssista ja pilateksesta ja yhdistää tämän kaiken sitten rytmiin niin, että tätä joogaa kautta tanssillista joogaa tehdään musiikin tahdissa. Siitä on kysymys Flow Yoga Beatsissä.
Ketä sä haluaisit nähdä tuolla sun tunnilla ja sitten muutenkin tuolla Night Blast-tapahtumassa? Mä oon tulossa sinne. Mä haluaisin erityisesti nähdä, mutta ehkä mä haluaisin nähdä ihan niitä, tiedätkö, eturivin hikijumppapirkkoja, joilla on sellainen mielikuva joogasta, että se on sellaista hymistelyä ja levitointia, että eihän siitä saa edes kunnon treeniä, ei paljon nappaa. Koska mä väitän, että Flow Yoga Beatsistä saa aivan älyttömän hyvän treenin, mutta siitä saa treenin kropan lisäksi myös mielelle. Ja se olotila on jotain muuta kuin ihan totaalisen ryydytysjumpan jälkeen. Et mä haluaisin nähdä siellä sellaisia ihmisiä, jotka lähtökohtaisesti ei ehkä olisi ensimmäisenä tulossa joogatunnille. Niin ja sen lisäksi, että siellä voi koettaa tosiaan tätä sun Flow Yoga Beatsia, niin siellä on myös monia muita tunteja ja monia muita joogatunteja myöskin, joita voi koettaa. Kyllä, ja se on joogan yksi ihanuus ja semmoinen asia, mitä ihmiset ehkä ei ihan kauhean usein hahmota, että joogaahan on siis ihan hirveän monenlaista. Et jooga voi olla ihan semmoinen niin kuin bootcamp-meininki jooga, tai sitten voi olla ihan niin kuin paikallaan hiljaa istumista, ja siihen väliin mahtuu siis aivan kaikki maan ja taivaan väliltä. Että tavallaan, jos sä oot kokeillut yhtä joogatuntia ja se ei ollut ehkä sun juttu, niin se ei tarkoita sitä, etteikö jooga olisi sun juttu. Se ei vaan ollut just se kyseinen konsepti, että siksi totta Mooses kokeilemaan ihan kaikkia mahdollisia joogia, mitä tuolta Blastista löytyy, ja niitä todella on runsaasti ja upealla tarjonnalla siellä. Katsotaan miten käy. Mä aion mennä ainakin yhdelle joogatunnille tuolla. Ja siellä me nähdään. Mahtavaa, siellä nähdään.